tämä on meidän, mikä pisti sen tuossa aamulle tiedoksi, ja hoitaa sitä siitä sitten eteenpäin. M-lampela OK, HK, OK, OK. Tämä on hässäkkä, hässäkkä, hässäkkä. Sanoitko sä, että kameri käy? Hellu Rei taas ja tervetuloa aurinkoiseen Kempeleeseen. Kokeillaan tämmöstä V-Logi-tyyppistä videota, lähdetään vähän kahtoon, minkälainen meininki meillä on näin. Iltapäivällä täällä Kempeleessä ja käydään kahtoon, millä on aloittanut uusi myyntimies tuolla alahalla. Niin käydään kurkkaan, mikä pöhinä sillä on ja mitä me on täällä kehitetty. Otetaan tuosta päiväkahvit ja voitais kurkata tää meidän yläkerta ensimmäisenä, että mitä meillä täällä on. Tämähän on tämmönen hyvin idyllinen miesten luola, mutta katsotaan tässä muutama toimisto ja WC sun muuta, niin kurkataanpa nopeaa mitä tästä löytyy ja lähdetään sitten käymään tuolla alhaalla. Tästä tullaan ylös. Meillä on tässä pikku tämmönen kahvitupa, löytyy kahvinkeittimet, jääkahvit, mikrot. Mitä suomalainen mies tarvii? Sitten on tämmönen pöytä, pitkäkö nälkävuosi, kaikki miehet mahtuu kahville ja tietenkin vähän PC:tä, missä kuninkaallisetkin käy yksi. Sitten tästä jatkuu käytävä, missä on muutama toimisto. Tässä istuu allekirjoittanut, hyvin harvoin on verhot auki, mutta nyt on. Siinä on meikäläisen pikku toimisto ja sitten täällä on Aapulla vastaava, se lähti nyt käymään Helsingissä, alkaa kuljetusmessut, mutta sillä on täällä omaan toimisto kaasa, että pari miestä istuu täällä yläkerrassa ja koittaa palvella parhaalla mahdollisella tavalla. Sitten on tietenkin kiintiö romuhuone. Ja on muuten aika puhas itse asiassa. Ei ole muuten edes kertynyt paljon vielä tavaraa, mutta varmasti kertyy jatkossa. Mutta eikä tässä muuta. Tämmönen idyllinen yläkerta, missä me juodaan kahvia ja tehdään kauppaa. Sitten tullaan tähän alakertaan. Tässä meillä on pikkuinen tämmönen oleskelutila, missä asiakkaat monesti oottelee asennusten valmistumista, mistä me päästäänkin sitten luontavasti tähän asennushalliin, missä meillä on kovasti touhu käynnissä. Nyt näyttäisi olevan yksi pakettiauto tuossa asennuksella ja sitten on tettiläinen on tullut täksi viikoksi meille tänne vähän touhuamaan, niin kokeillaan sille keksiä kaikkia mielenkiintoista touhuamista. Sitten tässähän meillä on tämmönen ei niin esteettinen pikku varasto, mutta käymme kahtoo mikä pöhinä täällä on. Täällä on miehiä ihan hirveesti. Näköjään nekin kuvailee. Ja täältä löytyy tää meidän Sebastiani. Suoraan syvään päätyy siitä mic-checkiä. Sebu vois vähän kertoa itsestään. Se aloitti meillä pari viikkoa sitten, mä en kerro sen enempää. Toliamo Sebastian nimi, asun täällä Kempeleissä. Aloitin niin kuin Arttu sanoi, niin pari viikkoa sitten täällä homma tässä myymälässä. Mun vastuulla on nyt tämä myymälä ja asennushallin laitto ja huolehtiminen ja vastaisuudessa sitten alalla enemmän keskittyy sitten tuohon pakettiautopuoleen ja kalustepuoleen. Että myydään botin ja worksysteemin kalusteita, niin niitä aletaan sitten markkinoimaan ihan toden teolla. No niin, ei oteta no niitä, ota alusta. Miten se puu nyt, kun sä oot muutaman viikon tässä ollut, niin miltä maistuu? Mukavaa. Tuo yötyön jälkeen nyt tämmönen päivätyö ihan maistuu ihan hyvältä. Ja hyvät työkaverit on ai täällä. Että ei ollut maksettu mainos välttämättä. Niin? Niin välttämättä. Mukavaa hommaa, uuden oppimista koko ajan. Ilmeisesti osa asiakkaista ainakin oli ihan tyytyväisiä, en ole ihan pommin varma, mutta niin se ainakin kovasti itse. Justiin laittoin tuonne tarjousta asiakkaalle noista worksysteemin laatikosta, mitä myyvää ja kaapistoista, niin kattokaa, täällä on monta kameraa. Morjesta, morjesta. Teillä oli mulla jotakin putkihommia portteriin. Joo, sulla oli se video siellä TikTokissa. Mehän vähän höystettiin siinä sitä. Pikkusen höystettiin. Se lähti ihan käsistä. Nyt meillä olisi tuolla kylkiputket, oottelee vaan asennusta. Plus pikkunen ylläri sitten, kun päästään asennus. Käydäänkö katsomassa? Alkaa jännittää jo. Teikö kuvata ihan videon pätkää tuosta? Siinäpä ne ois. Ei, mutta oikeesti. No aivan viimeisen päälle. Oo. Kehtaako noita edes siihen autolla? Laa kehtaa. Siinä on tumma optiikka äärivalot oranssina ja no, niin nämä on musta. Oottelee asennus. Milloin lyön paikalla? Olisiko se ensi torstai? Lyö ensi torstai. No niin. Kaikki käy. Lyö ensi torstaina sitten putket. Niin. Ja mä katsoin, kun täällä jotakin nojailijoita on. Koko kylä on hallussa. Niin joo. Mitä miehiä täällä pyörii? Nämä on ainakin jotakin joutoukkoja, mutta täällä oli vähän tutumpaa kasvua. Mitä sä teet? Asiakkaille justiin laittaa tuosta, että ei nuo ei passaa sinne. Ja sitten laittaa tuossa toiselle asiakkaille tarjouksen justiin vitosta. Ja sitten laitan jotakin kohdalla. No niin. Sitten laittaa tuossa viesti, että miten nämä, että täyttääkö alle ajosuojavaatimukset. Ja sen herrana ajattelin soittaa, täällä olisi pari soittamatonta puhelua, niin ajattelin jatkaa siitä hommia. No niin, lähdään sinä töihin. Mä teen tässä töitä. Ai sä teet siinä töitä. Joo. Tuntuu olevan kiire. Joo. Se on ainakin esittää kiireistä, mutta on, kyllä se tekee kauppaakin aika hyvin. Harmittaa vaan, kun parturissa kerennyt käy. Tuo sain silleen tyylikäs tuo keularauha. Tuommoisen, kun saisi itsellekin. Niin. Niitähän kun laittaa kättä taskuun, niin niitä löytyy. Onko tuossa jäänyt vähän orvonlaisiksi nuo valo? Vai äärivalo? Niin. Onko?
No kyllä, että tuohon olisi mahtunut. No on kai tuossa tuohon olisi mahtunut ja tuohon kannus. Koska heille voi vettää nelinauha tuohon. Ei. Kirjoittaa sun partteria ruokaa. No me justiin tuon Sebun kanssa katsottiin, että ensi viikon torstaina vissi. Kyllä. No se olisi tarkoitus. Mä en tiedä lupailiko se ihan mitä sattuu, mutta... Näkee ensi torstai aamuna kello 8, että näkyykö ees Vikeä tai onko kalenterissa tilli. Vai Vike sä et jokeista. No. Pojat tykkää vissiin Pemaarista. Mä kahtoin nyt jonkun videon, niin niillä oli pari Pemaarista. Niin. Toisille riittää yksi ja toisille joku 7. Niin. Mä en ymmärrä, että kukaan jää. Kyllä sillekin riittäisi yksi eheä ja vaan hei. Kuinka monta sulla on ehejen? Ei, että nyt ollaan yhden. Niitä on niitä Pemaareita. On montakin, lähtee käyntiin pari ainakin niistä. Onko ne moottorit Pariisissa? Siis Pariisissa on pöydä. Niin, meillä myymällä on tulossa tämmönen NS-alekori. Jää aina paljon lamppuja, semmosia yksittäiskappaleita, vanhempaa mallia, niin saa nätisti esille ne myymälään tämmösen koriavun. Tulee vielä kalusteasennukseen yksi auto. Porterin pikkukalustet. Hei, kalusteista puheelle, onko teillä jotakin järkevää porterin takatillaan valoja, että siellä näkisi jotakin? Oh, oh. Meillä on oikeasti hyvä. Onko hyvä? No mutta ne on varmaan sitten aika hyvä hintasikin. Ei, muutamakin aiemmin törryy. Ei törrykö yhden semmosen keskelin valaseen? Mä laitan niitä 6 sitten. No, niin. Kyllä sillä pitää nähdä. Mutta on. Tää on oikeastaan mitä meillä ei ole, sitä ei tarvitse. Pitäisikö tää avata tää paketti? Siellä on Work Systemin kalusteet laitetaan porteriin, niin siellä ne on. Oottelin. Niin, ei saa muuta. Henkiseksi tueksi lähinnä. Kahtomaan tätä. Eikö asennukseen? Kahtomaan. On se Sebu hieno kyllä. Asennukseen. Kyllä se pitää joku toloku olla tässä tuolla. Minä joku kalaa. Minä ottanin kalaa. Tuo oli kyllä tuo, niin kuin, ehkä jopa voisi sanoa, että tämän päivän, kun täällä on ollut, niin järkevin ja paras idea. Kyllä. Nyt se puu se puukko pois. No, no eikö voit säätä? No joo. Lähetään käymään kahalle. Se on kova. Se on hyvä tyyntekijä tuolla. Se puu. Mä otan tuota. Saanko mä käydä syömässä? Ei, mä olekaan lähdössä niin. Ehkä mä eilenkin syömässä. No niin, asiaa, hiljaa. Näitähän saadaan kustomoitua ihan miten haluatte. Nettisivuilta löytyy mallistot. Valmiit mallistot, mutta voidaan piirtää sitten ihan sun toivotten mukaan tämmöstä. Vaikka tuohon 300 laatikkoa, jos haluaa. No vähän oli yliliioiteltu, mutta kaikkea saa. Siis tämmönen olisi tulossa ensi viikolla asennuksi. Lavakate ihan maailman ruviin keksintö ikinä. Hei. Lava-auto. Hei. Mennäänpä sinne kahville. Joo, yksi juttu. Mitä? Saat sinä tehdä. Kyllä me ei päästä koko päivänä. Näytä tätä. Mikä se on? Näytä mulle sitä. Tämmönen mä en oo nähnyt. Että mikä se on? Huippu-uutuus. Glide. Mutta mikä oikeesti, mä oon miettinyt, mikä tää idea tässä, niin kuin tää on. Tässä on se ideana, että tässä on keskellä 4 spotti linssiä, niin se on pikkusen isompi, saadaan vähän enemmän kantavaa, mutta se on myöskin semmonen uusi design, vähän erilaista. Niin, mutta kyllä valkoisella osalla tää linssi menee tänne, niin mitään merkitystä. Mikä sen nimi oli tuo linssirakente? Tämähän on monokokkilinssirakente, tunnettu tuota niin tuolla rallimaailmassa, enkä todellakaan osaa kertoa sen enempää tästä, muuta kuin että se on linssi ja runko vähän niin yhtenäistä, että on tosi kevyyttä, lamppuja kestävä. Tästä muun muassa videokone ajaa autolla yli, ei uskos, mutta totta. Ja oliko se niinku monokokki? Joo, monokentblokki, monoblokki, monokokki. Siis monokokki on ensimmäinen maailmassa, mitä on valmistettu tämmöstä monokokkirakenteesta linssillä varustettua lisää valoa. Ja hyötyjä on keveys. Tää linssi on niinku tässä suunnassa 4 astetta kallistettu, eli kun lunta sattaa, niin palahtaa tuossa niinku noin vaan, niin se ei ikinä. Miten se valaa? Vähän sama rakenne kuin uudessa Utility 50 työvalossa. Siinäkään se on karmita. Niin, tää, mutta tässä on sitten tää linssi yllä kallistettu. Sitten tää on snadisti kaareva. Ihan pikkusen. Ei ole niin paljon kuin muilla. Tää on suunniteltu uusien autojen keulan muodon mukaan ja on särmää. Okay. Mä olisin ostamassa tuota lamppua. Mikä paino? No, 0,5 kiloa. Kilo. Ehkä. Ei pitää. Ei, mutta onko tuossa parkki? On. Tässä yläreunassa viiva parkki. Kato miten pätevä tää kanti tässä, niin tuonne valluu, kato ylimääräinen vesi. Kysymys. No niin, millä tehdään Volvo? Tuota niin. Tupakkimuovit kiinni. Tää laitetaanko semmoset tulemaan? Minä voin tarkistaa sen hinnan. Ihan. Ja mikä se oli? Volvo? Race 40, mitä vuosimallia? FH Company. Selvä homma, mä vaan tarkistan ja mä soittelen sulle piakkoon takaisin. Morjesta, kävin tekemään tuossa kun yhden pitoon parustelun. Treeni tuossa 2 minuutin. Älä nyt tuu kahvitippuja, nyt tee seuraavat kaupat. Eskola. Ne takkoon rautaa, kun se on kuu. Onko tää hyvä mainostaa, että Arttu on tämmönen kova myyntimies, joka myy vain kaikille, kuka sattuu sille vahingossa soittamaan? Joo, se on hyvä mainosta. Se on Polkkarin Amarokkiin tuplalattia kustomoituna. Vaikka tässä näkyy hiluksi, niin se on silti Amarokki. Tämmösiä me voidaan tehdä ihan kustomoituna.
Tähän on kustomattu laatikot eri kokoiseksi ja sitten tuo tuplalattia jatkuu reunoille asti. Onko se kallis, jos tolleen kustomoi kaikki? No mitä sä haluaisit sanoa niin asiakkaille, jotka miettii, että pitäisikö mun soittaa Artulle vai pitäisikö kokeilla tuota Sebastiani? Kannattaa ainakin kokeilla muakin väliin. Kyllä mä aina vastaan puhelimeen, mutta jos mä en tiedä heti jotakin asiaa, niin kyllä mä sen selviin. Toi on kyllä ihan hyvä valtti niin kuin Arttu vastaan esimerkiksi, että vastaa puhelimeen. Joo, Arttu ei osaa vastata puhelimeen, ainakaan mulle, enää. eihän toi sitten niin kuin toimi, että sä vastaat puhelimeen, mutta sun pitää kysyä apua Artulta, mutta sit se ei vastaa puhelimeen, niin miten toi nyt toimii? Sitten soitetaan Aapolle. Mutta Aapo vaan aukoo aina päätä. Kyllä se sitten aina loppuviimeen auttaa, kun tarpeeksi aneilee. Ja nyt sulla soi puhelin. Pikkuveli soi. Ja niin ajaa se TikTok-mestari. Ja Mari meistä alkaa oksettaa, kun joutuu mun lokkarin rattiin. Tää on iso maailman meidän niin kahdella kameralla. No niin, nyt päästään näkemään niin autenttista sisältöä siitä, että miten sitä TikTokia tehdään. AK-kuljetukselle valmistu melko sen näyttävän värinen Porteri. Tähän autoon laitettiin grillikitillä laaserilta 750 elitet ja tuommoinen helmaputki äärivaloilla, kylkeen putket äärivaloilla ja sitten tuli tuommoiset tupakkimuovit niin sanotusti. On siistin väri. Sitten myös tänne taakse niin tuommoinen carbon fiber takapuskurisuoja. On siisti. Täällä kuvataan niinku kahdella kameralla. Mulla ei varmaan ollut video päällä. Eikö se pätkäsi jossakin vaan? Sen verran tuli sanomaan vielä, jos tuo Arttu viittii väistää siitä, että joo, tästä sitten. Meillä on hirveästi kaikkia pesuaineita myönnissä täällä. Järkihintaisia. Tulkaahan käymään ostaa niitäkin. Ja porosti. Porosti? Meni tosi ohi tuo juttu, mutta no hirveästi ja porosti. Niin, kyllä. Hirvipalo kerran poroksi. Tuu hakkee vaikka lasinpesunestettä tai X1R:n ketjuöljyä. Ja muutenkin X1R:n tuotteet. Henkinen treatmentti järkyttävä vaan. Tää on pyörinyt nyt varmaan jokaisessa videolla, mutta tää ei voi hehkuttaa tarpeeksi. Laserin uutuustyövalo. Utility 50. Karmiton. Ei tarvitse kakka. Takana jäähdytysritillä harvemmat verrattuna edelliseen. Ei tarvitse kakka niin lujasti. Johto. Kestävämpi. Valokuvio. Leveämpi. Liitin. Kuuluu takuuseen. Kyllä. Hyvä nosto. Ei kuulu kenellä muulla. Pievojen takku. Kevyt verrattuna muihin valoihin. Kyllä. Erittäin kevyt. Sirorakenteen kapea. Siinä on virheetön. Se on täydellinen valo. Ei tuota parempaa ei voi enää olla. Tästä löytyy mitä malleja muita. Utility 25 Max. Utility 45 V. Ja Utility Herrain malli 80 HD. Ja mitä löytyy 50? Mitä muuta malleja? Perusmalli. Fixed Bolt. Eli siinä on pultti kiinni täällä valaamiin. Asennuspultti. Sitten löytyy kohta. Ei ole vielä täälläkään myynnissä, mutta semmoista missä on majakka. Eilen. Etännä saapunut Nivalaan, mutta tulee tänne joku kaunis päivä. Sitten on semmonen, missä on takavalo. Se on hyväksytty kuormaton takavaloksi. Sitten löytyy myös luokka vitonen, missä on isompi, parempi radiohäiriösuojaus. Jos voi sanoa, että työvalojen mersu, niin se on siinä. Tai Pemari. Toimii. Ei. Miksi sä hekotat mersua koko ajan, kun sä ajat itse Volvolla? No koska. Tiedätkö sen mersun tähän? Tiedän. Yksi osoittaa taivaan, että viimeinen apu tulee sieltä ja kaksi osoittaa hinnauslenkkiin. Niin, ja tämä pätee sammaan, eli tämä toimii maalla, merellä ja ilmassa. Käytetään joka paikassa. Lentokoneissa, veneissä, autoissa. Lentokoneissa. Siksi sitä on mersu. Joku Boeing, mikä olisi malli? 747. En tiedä onko malli, mutta siellä tulee näkyy muuten 10 kilometristä asti. Eli thanks for the video ja silleen. Eli suomeksi, kiitos kun katsoit. Muista tilata kanava ja jättää videolle tykkäys ja laittaa ilmoitukset päälle. Jotta saat ensimmäisenä ilmoituksen meidän uudesta videosta. Kyllä vain.